Terve! Mä oon Kusti Ristiluoma ja toimin teidän kokkinani tänä iltana. Ja tänään tehdään, kun italialainen keittiöhän on minun bravuurini, niin tänään tehdään vasikanleikkeitä, jotka leivitetään. Ja tehdään niihin sitruunakastike, joka ryyditetään kapriksilla. Ja tässä on leivitystarvikkeet ja valkoviiniä käytetään kastikkeessa. Sitten me tehdään siihen sivuun risotto parsasta, eli parsarisotto. Ja siihen käytetään mausteina salottisipulia ja valkosipulia. Ja koristellaan rukolalla. Hyvin yksinkertaiset ainekset, mutta takaan, että on todella maukasta. Tietenkin tässä kastikkeeseen käytetään myös voita, mutta se ei ole nyt tässä kuvassa. Ja me aloitetaan sillä, että nämä leikkeet, niistä otetaan kalvot pois. Nämä ei ole itse asiassa leikkeitä, kun niitä ei ollut kaupassa. Nämä on entrecôte ja niistä otetaan kalvot pois ja sen jälkeen mä nuijin ne. Siitä seuraa sitten pieni pätkä videota. Sitruunasta käytetään tietenkin kuori ja sitten se mehu. Leivityksestä otetaan kuva sitten, kun sitä tehdään. Ja risotto keitetään kasaan niin, että siinä on kanaliemi. Tai kypsytetään kanaliemessä ja valkoviinissä. Ja sitten tietenkin parsat kuoritaan. Mutta teknisiä osioita tulee myöhemmin, tässä on alku ja sitten prosecco, se on sitten koki. No niin, nyt mä oon kalvottanut nämä vasikan entrecôteet, niissä ei ole enää kalvoja, niissä ei ole enää rasvaa yhtään, kaunis vaalea liha. Ja tämän jälkeen mä aion sitten nuijia nämä noin puolen sentin paksuiseksi, että niistä saadaan sitten ne leikkeet. No niin, parsat on nyt kuorittu ja niistä otetaan tuommoinen tuuman verran tuolta pois tuolta juuresta. Sen jälkeen me katkaistaan tää noin pari sentin mittaisiksi tämä varsi ja sitten jätetään tuo kruunu kokonaiseksi. Ja niitä keitetään vedessä niin, että varsi keitetään 3 minuuttia ja kruunu keitetään 1 minuutti. No niin, vasikan entrecôte on nyt nuijittu noin 5 milliä paksuksi. Ja olen leikannut nyt mielestäni tuollaisiksi sopivan kokoisiksi leikkeiksi. Ja nyt mä näytän mun leivitystavan. Näissä on monta koulukuntaa, mutta mä käytän ensin vehnäjauhoja, missä on suola ja pippuri. Pyöräytetään siinä. Sen jälkeen pyöräytetään kananmunassa ja sen jälkeen vielä korppujauhossa. Noin, ja siitä pannulle. Ja tässä on nyt risotto sitten valmistumassa, eli tässä on oliiviöljyssä tai yhdistetyssä oliivi- ja rypsiöljyssä ensin 5 minuuttia lämmitetty arborio-riisi. Sen jälkeen siihen laitettiin salottisipuli ja valkosipuli ja sitten laitettiin vesi, valkoviiniä ja kanalientä. Ja nyt ne on imeytynyt, nyt laitetaan seuraava vesi, valkoviiniä, vesi, kanalientä. Ja tätä jatketaan 10 minuuttia niin kauan kun se on imennyt tätä tietä. Ja täällä kehittyy kasaan kastike. Tässä on valkoviiniä. Siellä on voissa paistettu nämä leikkeet täällä ensin täällä pannulla. Ja niistä on tullut sitten vähän makua. Ja nyt mä keitän kasaan reduktiokastiketta valkoviinistä ja voista. Siinä on ihan hitunen kanalientä mukana. Maut yhdistyy, mutta niissä on kuitenkin. Täällä on pikantti maku, koska tähän tulee tää lisätä sitruuna. Ensin sitruunan kuori. Hyvät naiset ja herrat, leivitettyä vasikanleikettä sitruuna- ja kapriskastikkeella. Ja lisukkeena on parsarisotto. Juomasuositus, kuiva prosecco. E bene.